Moi, mä oon Janne Kassavirta Jääskeläinen. Mä oon kokenut yrittäjänä kaiken konkurssista eksittiin, ja siksi mä autan nyt muita yrittäjiä vapautumaan omista kultaista vankiloistaan. Toivottavasti tästä videosta on sulle hyötyä. Tohalaisuus on ollut pitkään intimi osa mun ajattelu. En yleensä avaa tohalaisuutta julkisesti, mutta aina kun tulee tällaisia isoja kriisejä, niin kuin korona ja nyt Ukrainan sotatila, niin ihmiset hyötyy siitä. Stoalaisuus on aika väkevä ja vahva filosofia ja se on hyvin käytännönläheinen tapa ajatella asioita. Aina kun mä kerron harjoittavani stoalaisuutta, niin mulle tulee vähän sellainen olo, että mun jotenkin pitäisi kyetä siteraan filosofian suuria nimiä ja väittelemään stoalaisen filosofian peruspilareista suhteessa muihin merkittäviin filosofioihin. Mä en halua tehdä sitä. Joo, mä oon kyllä lukenut paljon Senecaa, Markus Aureliusta ja Epikteetusta, joita pidetään stoalaisuuden peruskaudena – mutta mä en usko, että se on niinku se olennainen asia. Stoalaisuudessa on hyvin käytännönläheinen filosofia. Mä jätän sen lukemisen osuuden sulle. Jos haluat lukea niistä lisää, niin laitan tuonne kommentteihin linkkiä, joista sä voit aloittaa tutustumisen stoalaisuuteen. Stoalaisuus tunnutaan usein ymmärrettävän väärin, tai ainakin hyvin suppeesti. Esimerkiksi stoalaisuudesta kuulee usein sanottavan, että se on pohjimmiltaan tunnekylmyyttä tai hyvienkin asioiden kuristamista tai hyvien tunteiden kuristamista. Aika usein kuolee myös ajatuksen, että esimerkiksi ää, niinkin hirveä asia kuin oma lapsen kuolema ei pitäisi vaikuttaa. Se ei ole totta. Vaikka sitä voi toki niinkin tulkita, niin ytimessä ei kuitenkaan ole tunnekylmystä tai välinpitämättömyys, vaan enemmänkin tosiasioiden tunnustaminen. Itsellinen sitä tarkoittaa ensisijaisesti neljä asiaa, joista ensimmäinen rauha negatiivisessa tunteessa märehtimisessä ei ole mitään hyötyä. Viha, kateus, ahneus, niin ne saastuttaa vaan oman sielun. Positiiviset tunteetkin on myös tietty kivuliaita. Mitä enemmän jotain rakastaa tai kaipaat, niin sitä enemmän sinun sattuu, jos ja kun se viedään alta pois. Kukaan ei kuitenkaan kiellä nauttimasta positiivisista tunteista, kunhan tiedostaa, että se ei välttämättä pysyvää. Mistä päästäänkin seuraavaan tärkeän kohtaan. Stoalaisuus tarkoittaa mulle myös kiitollisuutta. Koska me ollaan tässä maailmassa vaan lyhyen hetken aikaa, niin kannattaa nauttia siitä elämästä, joka meille on annettu. Mä sanon annettu, koska se kuvaa parhaiten sitä kosmista vaihtokauppaa, jossa me saadaan nauttia tietoisuudesta ja maksetaan siitä sitten kärsimyksellä. Elämähetki on oikeastaan aika lyhyt ja siitä kannattaa nauttia, kun vielä voi. Kolmanneksi stoalaisuus tarkoittaa mulle vapautta maailman tuskasta maailmassa on loppujen lopuksi hyvin vähän asioita, joihin voidaan itse vaikuttaa. Maailma on ja täynnä. Välillä tulee tosi lähelle, välillä on tosi kaukana. Se, että maailmassa on kipuja ja kärsimystä, on kammottavaa, mutta ei me voida tehdä sille yhtään mitään, tai ainakin hyvin vähän. On siis ihan turhaa vaivata sydäntä ja päätään asioilla, jotka on meidän oma vaikutuspiirin ulkopuolella. Neljänneksi ja viimeiseksi stoalaista tarkoittaa mulle onne kun hallitsee omat tunteet, niin pystyy elämään hetkessä ja hyväksyy ne elämän realiteetit. Olo on pakostakin onnellisempi. Sisäinen myrsky vesilasissa on paljon tyynempi, kun ei tarvitse enää ottaa kierroksi tulosta. Voi vaan katsoa maailmaa ja keskittyä niihin asioihin, joihin on mahdollista vaikuttaa. Stoalaisuus on tuonut mun elämä rauhaa, onnea ja kykyä nauttia hetkestä. Jos säkin haluat samaa, niin alata lukea lisää tuosta alhaalta. Kiitos kun katsoit tämän video. Jos haluat kehittää firmaas lisää, niin tsekkaa mun sivulta ilmaista oppaat. Jos tykkäsit videosta, niin pistä peukkoa ja laita tämä kanava tilaukseen. Mä toivon sullekin kassakuohuja ja tulostulvia.